Mä näen tän nyt muutaman tavan, millä tavalla juoksija voi hyötyä hyppynarun treenaamisesta. Pari liikettä. Eli ihan tavallista hyppymistä, ylös-alas hyppymistä. Näitä voi tehdä pitkiä 50-100 sarjoja. Sitten vuorotellen, ihan yhdellä jalalla. Vuorotellen ja yhdellä jalalla. Yhdellä jalalla ei kannata niin hirveän pitkää tehdä, että se on aika kuormittavaa. Ja sitten on vielä tehdä ihan tämmöisiä kivoja saksihyppyjä. Siinä muutama tapa, millä tavalla voi hyötyä hyppynarun treenaamisesta näillä liikkeillä.